Lassila Tikanoja on kiertotalouden käytännön tekijä, eli meidän missiossa on tehdä kiertotalous ihmisten arjen osaksi Suomessa. Keski-Suomen liitto on maakunnan kehittämisorganisaatio, eli meidän tehtävä on innostaa keskisuomalaisia tekemään parempaa tulevaisuutta ja myöskin sitten toimia sen yhteisen tahdon muodostajana. Varma on vastuullinen ja vakavarainen työeläkeyhtiö. Me toimitaan Helsingissä ja meidän perustehtävä on huolehtia suomalaisten eläkevaroista. Finanssiala ry:stä, pankkien, vakuutusyhtiöiden, rahoituslaitosten, eläkeyhtiöiden edunvalvoja. Edustan siis Veikkausta, suomalaista rahapeliyritystä, joka tuottaa veikkausvoittovaroina yhteiseen hyvään monin eri tarkoitukseen vuosittain yli 1 miljardi euroa. Me ollaan täällä Sydänliiton kumppanina. Sydänliitto on sydänterveyttä edistävä järjestö, joka myös tukee sairastuneita. Me päätettiin lähteä mukaan Ydinviestiin siksi, että me uskottiin, että nuorilla voisi olla tosi paljon annettavaa meidän tämmöisen ajankohtaiseen kysymykseen. Niihin kaivattiin lisää näkemyksiä. Keski-Suomen liitto oli mukana Ydinviestissä jo ensimmäisellä kerralla viime vuonna ja se oli aivan huikea kokemus. Mä tiesin siltä pohjalta, että tänne kannattaa tulla ja uskalsin myös sitten pyytää työkaverit mukaan. Me ollaan tekemässä isoa investointia muovin kierrätykseen, niin me ollaan otettu tämmöinen missio muovin kierrätyksen parantamiseksi. Ja ennen kuin lähdettiin mainostoimistojen puheille siitä, että millä tavalla tätä muovin kierrätystä saadaan koko kansan tietoisuuteen, ajateltiin, että kysytään opiskelijoilta. Ja nyt näyttää siltä, että ei tarvitse sinne mainostoimistolle mennä. Meillä työskenteli 5 ryhmää ja jokaisesta ryhmästä tuli semmoisia paljon ideoita, ihan niin strategisen tason ideoita, mutta sitten taas myös ihan niin konkreettisen tason ideoita niin viestintäratkaisuihin, mitä me voidaan tehdä meidän sydäniskuri tunnetummaksi, mikä meillä oli tässä niin keissinä. Ja siinä on tosi monta semmoista, mitä voidaan heti lähteä tekemään ja sit osaa varmasti niin kehittää. Ei löydy semmoista adjektiivia, millä voisi kehua tätä. Sanotaan näin, että tämä oli aivan upea kerta kaikkiaan. Kyllä tässä niin kun, mä sain ainakin niin hirveästi kaikkea niin kun, just tähän somepuoleen itselleni ja kaikkia uusia ideoita ja tällaisia. Että kyllä mulle nyt heitettiin semmoinen uistin, että mä tartun siihen niin kun, suulla ja 2 kädellä kiinni ja nyt mennään perässä. Ehdottomasti näin. Aivan upea juttu. No ensinnäkin tämä päivä on ollut tosi virkistävä ja innostava tulla toimistosta tänne opiskelijoiden keskelle, eli se on jo itsessään ollut tosi antoisaa, mutta kyllä me saatiin aidosti tosi hyviä ideoita ja kuten Hanne sanoi, niin ei välttämättä tarvitse enää mainostoimistoihin lähteä edes ideakierrokselle, vaan niitä tuli kyllä ideoita rutkasti. No se ehkä mitä tavoitellaan tällä ja mitä hyötyä myös saadaan, niin on se, että me tehdään alaa tunnetuksi. Ja toki myös niin kuin omaa organisaatiota tunnetuksi yhteiskunnallisena vaikuttajana. Se mitä me saatiin tästä irti oli se, että saatiin ihan konkreettisia pieniä kehitystoimia, mitä voidaan lähteä heti tekemään. Ja sitten toinen asia oli se, että päästiin vähän syvemmälle niin kuin tämmöisiin isompiin kehitysjuttuihin, mitä meidän kannattaisi tehdä. Mutta ehkä arvokkainta oli se, että kuultiin sitä nuorten ääntä. No se, että mä oon saanut täällä olla 100 viestinnän opiskelijan kanssa tämän päivän, kuunnella sitä, aistia sitä heidän intohimoaan ja sellaista omistautumista ja rohkeaa heittäytymistä. Täällä on ollut 5 erittäin mielenkiintoista keissiä. Ja kun ne tuossa äsken purettiin, niin kyllä niitä kuunteli ja välillä jäi oikein itsekin miettimään, että ei hitto, että kyllä on niin kuin makeeta, että te opiskelijat, jotka vielä ette ole työelämässä, niin teillä on kyllä ihan mahtava tulevaisuus ja teillä on monelle yritykselle paljon annettavaa. Ehdottomasti kannattaa lähteä mukaan Ydinviestiin kumppaniksi. Et nuorten näkemykset on aina arvokkaita ja niin kuin mekin huomattiin, niin siellä tulee sellaisia pointteja, mitä me ei itse välttämättä olla huomattu. Tämä on mun mielestä ihan hieno väylä saada kontakti tuleviin viestinnän ja journalistiammattilaisiin ja tosiaan tehdä niin kuin tutuksi itseään ja omaa alaa. Itsessään se, että tässä tapahtumassa on mukana, niin se antaa itselle inspiraatio ja tuo taas tämmöisen niin freshin tuulahduksen siihen omaan tekemiseen, mutta sitten just tämä, että ehdottomasti sen takia kannattaa, mutta sitten se, että kuinka paljon sitten niin just nämä
tuoreet ideat niin auttaa sitten taas, niin kun menee takaisin siinä niin sanotusti sorvin ääreen, niin sitten taas niin huomaa, että hitto, että tässä opittiinkin taas jotain uutta, että semmoista kokeneemmakin, niin ehdottomasti tänne vaan. Ei kannata miettiä kovin kauan. Mä luulen, että paikat menee aika nopeasti. Veikkaus on pommin varmasti mukana jonkun organisaation kanssa samalla tavalla niin, että me tullaan tarjoamaan tätä